numero 8 Aragon Hoss. Lopotta, toto 64, femte avdeling, toto 4, fjärde och dagens duo första, stuk nummer 8 Aragon Hoss. Ja hevoset lähestyvät kääntymispaikkaa. Ja nyt kaikki hevoset ovat kohti kilpailusuuntaa. Starttiin 100 metriä. Viisikymmentä metriä. Lähtö hyväksytään yksi West Coast Victoria sisäralta kärkeen, kaksi Sacramento sen rinnalle, 9 Archie Press johtavan kantaan, 3 Dust Collector toiseen ulos, 4 Kisil de Velue kolmatta ensimmäisessä kaarteessa, 5 Axel Foley pakittaa kolmannelta porukan hännille, samoin 7 Sudbury. Myöskin 4 Kisil de Velue pakettaa kolmannelta kohti takajoukkoa, kun 1 West Coast Victoria on kärjessä, 9 Nazi Press seuraa, 2 Sacramento on hakenut paikan kolmannesta sisältä, 3 Dust Collector lähdön niukka pelisuosikki taivaltaa toista rataa ensimmäisenä takanaan, kakkosuosikki 10 Hazelhen Hermes. 18 avaus puolikassa, puolitoista kierrosta on matkaa maaliin, 8. lähdössä, 5. toto 6 nelos kohteessa. Ja 3 Dust Collector etenee hiljalleen kohti kärkihevosta toista rataa pitkin, sen takana toisessa ulkona 10 Hazelhen Hermes, 13. rataa 11 MT Lara Croft ja 4. 5 Axel Foley. 1 West Coast Victoria kärjessä, 9 Nazi Press seuraista, 3 sisällä 2 Sacramento, 4 sisällä 6 Cross, 5 sisällä 7 Sudbury ja viimeiseen sisälle pakitteli 4 Giselle de Velue. Etusuoraan tullaan, yksi West Coast Victoria on johtanut juoksun jokaista metriä ja se vetää 1000 metrin väliajaksi 18,5. Lähdetään viimeiselle kierrokselle, 3 Dust Collector on sen tuntumassa toisella radalla, johtava seuraa 9 Archie Press, toisessa ulkona 10 Hazelhen Hermes, kolmas pari 2 Sacramento, 11 MT Lara Croft, neljännessä ulkona 5 Axel Foley. Runsaat 800 metriä tallikarteista matkaa maaliin, 6 Cross, 7 Sudbury ja 4 Kisille de Velue tulevat sisärataa viimeisenä, Kisille de Velue nyt viidenteen ulos, kun kaadutaan viimeistä kertaa takasuoralle. Ja 1 West Coast Victoria johtaa, 9 Nazi Press seuraa johtavaa, 3 Dust Collector on toisella radalla, sitä seuraa 10 Hazelhen Hermes, kolmas puolikas, se mennään aikaan 16,5. Lähdetään viimeiselle 500 metrille, 1 West Coast Victoria jatkaa kärkipaikalla, sen tuntumassa toista rataa pitkin 3 Dust Collector. Lektor kolmannelle kääntää kirin 10 Hazelhen Hermes. Toisella radalla saman tien kiihdyttää vauhtia 3 Dust Collectoria. 2 Sacramento on päässytkin nostamaan toiseen pariin ulos. Kolmanteen sisälle 6 Le Cross. 5 Axel Foley tulee myöskin kolmatta numeron 10 Hazelhen Hermes kannoilla. 1 West Coast Victoria johtaa 3 Dust Collector. On sen rinnalla ja hallitsee tilannetta. Ulkoa tulee kuitenkin vahvasti 10 Hazelhen Hermes ja 5 Axel Foley. 100 metriä matkaa maaliin. 1 West Coast Victoria on sitkeä kärjessä. Sen rinnalla on 3 Dust Collector, 10 Hazelhen Hermes myöskin vahvasti ja tiukkaa numeroiden 10 ja 3 välillä. Viimeinen puolikas lähdössä 8:00 12:05, siis Femre Meter, Tolkoma Fem. Ja nyt on 6 minuuttia aikaa lähdön 9 esittelyyn, defilering om 6 minuuttia. Voittajaksi vahvistetaan lähdössä 80 Hazelhen Hermes Jarmo Saarella, kilometri aika 16.4. Hazelhen Hermes on varsinaisessa voittoputkessa ja sitä ennen kaksariputkessa.
Mitä on tapahtunut? No en tiedä, hevonen on tehnyt kyllä tosi hyviä juoksuja, kun on juoksut onnistunut. Ollaan päästy selkeä pitkin aika lähelle tuonne viimeisen kurviin. Nytkin oli tavallaan hyvä paikka toisessa parissa ulkona, mutta vauhdinjako ei kai varsinaisesti suosinut. No joo, ei oikein, mutta kyllä tästä, kun tämä juoksu vähänkään onnistuu, niin kirja aika hyvin. Ja nyt se on ruvennut ohittaa tuon viimeisenkin mukavasti. Niin, oli sen verran tasainen maaliin tulo, että mites kuvailet tämän päiväisen perusteella Heiselehen Ermäksen juoksupäätä? No kyllä se on vaan nyt kehittynyt kovasti, että kyllä se on sitkistynyt. Lämpivät onnittelut. Kiitos. Ja voittajakehään saapuu kahdeksannen lähdön Toto 64 pelin viidennen kohteen Toto 4 pelin kolmosen ja duon avauksen voittanut Mörkymenen Heiselhen Hermes. Sen on kasvattanut Mika Halme. Mika Halme Hollolasta myöskin omistaa. Timo Korvenheimo valmentaa ja Jarmo Sairala ohjasti. Voiton ajalla 16.4 ja tosiaan Heiselhen Hermeksen toinen peräkkäinen ykköstila ja Timo Korvenheimon Tallinilla on toinen voitto. Lämpimät onnittelut. Voittajaa onnittelemassa Vermon kanta-asiakas Matti Nieminen. Esittelyyn 3 minuuttia, defilering om 3 minuuttia. Ja tässä vielä kunniakierrokselle Heiselhen Hermes. Tulee resultatioissa 8 kuuluu 10, Heiselhen Hermes 3, Dust Collector 1, West Coast Victoria, Tiu 3 et Onyx Fjöndelimo.